Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa! Seuraavaksi siirrytään käymään läpi tietotekniikan eri osa-alueita hieman yksityiskohtaisemmin. Se tapahtuu käymällä läpi kierros, jolla on seuraavat pääkohteet. Lähtökohtamme on todellinen maailma ja sen ilmiöt. Tämä kaikki on meille itse kullekin tuttua. Tässä maailmassa me toimimme, ja tätä maailmaa me joudumme käyttämään tietotekniikan toteuttamiseen. Jotta todellisen maailman ilmiöitä ja entiteettejä voidaan tarkastella laskennallisesti, ne täytyy muuttaa symbolisen esitysmuotoon. Tämä muunnos ja digitointi on kriittinen vaihe, sillä siinä ei saa hukata mitään olennaista tietoa. Tätä symbolisessa esitysmuodossa olevaa tietoa käytetään sitten laskentaan tai päätöksentekoon, ja siten saadut ratkaisut täytyy tietenkin muuttaa takaisin reaalimaailmassa sovellettavaan muotoon. Algoritmi on ratkaisumenetelmä, joka käyttää hyväkseen symbolista esitysmuotoa. Algoritmi pyrkii esittämään järjestelmällisen ja askelista koostuvan tavan ratkaista annettu ongelma niin, että se voidaan muuttaa laskennallisella laitteella käsiteltävään muotoon. Algoritmi on vielä yleinen ratkaisumalli, kun taas varsinainen ongelmanratkaisu tapahtuu laitteistossa, joka pohjaa fyysisen maailmaan. Laitteiston toteutus voi perustua mekaniikkaan tai sähköisiin ilmiöihin. Tärkeintä on, että laitteisto pystyy toteuttamaan algoritmin ja sitä kautta suorittamaan haluttua laskentaa. Tätä muunnosta algoritmin ja laitteiston välillä kutsutaan ohjelmoinniksi. Tämä malli toimii pohjana seuraavissa luentovideoissa läpikäytävien asioiden esitysjärjestykselle. Aloitamme siis symbolisesta esitysmuodosta. Ihan aluksi! Meidän olisi hyvä erottaa toisistaan kaksi erilaista tapaa toteuttaa tietokone. Ensimmäinen mahdollisuus on toteuttaa tietokone analogisesti. Tämä tarkoittaa sitä, että se käsittelee tietoa jatkuvina arvoina. Esimerkiksi historiakatsauksessa esitellyt mekaaniset laskimet olivat analogisia. Mekanisen liikkeen lisäksi voidaan käyttää erilaisia analogisiin ilmiöihin perustuvia fyysisiä malleja, kuten sähköistä potentiaalia tai hydrostaattista painetta. Tällaisia analogisia laskimia ja ohjaimia oli 1900-luvun alkupuolella käytössä esimerkiksi navigoinnissa, tulenohjauksessa, rakettien ratalaskennassa ja teollisessa prosessinohjauksessa. Analogiset tietokoneet menettivät asemansa digitaalisten tietokoneiden myötä. Kävimme jo aiemmin läpi, kuinka ne kehittyivät nopeasti. Kutistuivat, halpenivat ja tulivat yhä tehokkaammiksi. Digitaalisten tietokoneiden suurin ero analogisiin tietokoneisiin on se, että ne käsittelevät tietoa diskreettina arvoina, kun analogisissa tietokoneissa arvot olivat jatkuvia. Esimerkiksi analogisessa vesitietokoneessa syötearvo muunnetaan tietyksi mitaksi vettä, minkä syöttäminen lasiputkiston läpikäyvään virtaan antaa tulokseksi mitattavissa olevan määrän vettä, joka voidaan tulkita tulosarvoksi. Digitaalisessa tietokoneessa ei ole näin, vaan syöte ja tulos sisältävät diskeretin määrän tiloja. Ja kuten tulemme näkemään, näitä tiloja on vain kaksi, 0 ja yksi. Jos tiloja on näin rajallinen määrä, niin sekä syöte että tulos täytyy esittää symbolisesti niiden avulla. Symboleja on kaikkialla. Symboli esittää ideaa, prosessia tai fyysistä entiteettiä ja sen tarkoitus on kommunikoida merkitystä. Tässä tapauksessa meitä kiinnostaa aakkosto, joka on äärellinen ei tyhjä joukko merkkejä, joita käytetään kielen muodostamiseen. Meille tuttu esimerkki aakkostosta on kirjain Aasta öhön. Tästä aakkostosta voidaan muodostaa merkkionoja, kuten epsilon, joka tarkoittaa tyhjää merkkionoa, jos ei ole yhtään aakkosmerkkiä. A, B, C, A, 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 aakkosto ja niin edelleen. Tässä aakkostossa on kaiken kaikkiaan 29 merkkiä, ja sen avulla voidaan muodostaa mitä tahansa suomen kielen sanaa vastaava merkkiono. Ja monta merkkionoa, jotka eivät ole suomen kielen sanoja. Mikä voisi olla pienin mahdollinen määrä merkkejä, jolla voimme muodostaa aakkoston? Meillä voisi toki olla vain yksi symboli, eli niin sanottu aakkosto, mutta sitä olisi vaikea käyttää. Jos merkkejä on kaksi, päästään binääriaakkostoon, jonka merkit ovat 0 ja 1. Kuten edellä kirjainaakkostosta, niin myös binääriakkostosta voidaan muodostaa merkkionoja, kuten epsilon 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, ja niin edelleen. Tämä on aakkosto, jota digitaaliset tietokoneet ymmärtävät. Mutta eikö se ole rajoittunut? Voiko sillä ilmaista asioita yhtä hyvin kuin laajemmalla aakkostolla? Matematiikassa tämä muodosti mielenkiintoisen, joskin aikanaan marginaalisen kysymyksen, jonka vastaus toimi myöhemmin pohjana tietokoneiden tulemiselle. Siirrytäänpä siis 1800-luvun puoliväliin, jolloin skotlantilainen matemaatikko George Boole alkoi pohtia hypoteettista kysymystä siitä, Olisiko mahdollista muodostaa algebraa, jossa käytettäisiin numeroiden nollasta yhdeksään sijaan vain kahta numeroa tai totuusarvoa? Näille totuusarvoille on useita eri symboleita käyttökohteista riippuen, mutta me voimme ajatella, että ne ovat edellä mainittu binääriakkosto 0 ja 1, eli epätosi ja tosi. Buulen pohdinta johti hänet todistamaan yllättävän tuloksen, jonka hän esitteli teoksessa An Investigation on the Laws of Thought vuonna 1854. Käyttäen pelkästään kahta symbolia, on mahdollista muodostaa yhtä mahtava algebra kuin mitä me normaalisti käytämme. Tämä tarkoittaa siis sitä, että kahta symbolia käyttäen on mahdollista ratkaista kaikki matematiikan avulla ratkaistavissa olevat ongelmat. Tarkemmin sanoen, Boole määritteli kolme operaatiota, joiden avulla kaikki tämä oli tehtävissä. Konjunktio, disjunktio ja negaatio. Näitä operaatioita voidaan kutsua toisillakin nimillä ja niitä voidaan merkitä eri tavoin. Tietotekniikassa niiden yleisimmät nimet ovat and eli ja, or eli tai ja not eli ei. Katsotaanpa tarkemmin, miten ne toimivat. Operaatioiden toiminta voidaan esittää totuustauluina, joihin on koottu kaikki mahdolliset tapaukset ja niiden tulokset. Aloitetaan konjunktiosta eli and-operaatiosta. Tässä x ja y ovat operandeja, joihin sovelletaan konjunktiota. Jos x ja y ovat kumpikin nolla eli epätosia, niin konjunktion tulos on myös nolla eli epätosi. Jos vain toinen niistä on nolla eli epätosi, niin tulos on yhä edelleen 0, eli epätosi. Ainoastaan siinä tapauksessa, että x ja y ovat kumpikin yksi, eli tosi, niiden konjunktio on yksi, eli tosi. Mielenkiintoinen huomio on se, että konjunktio muistuttaa kertolaskua, jossa tulos on yksi, vain jos kumpikin kerrottava on yksi. Siirrytäänpä sitten disjunktioon, eli or-operaatioon. Nyt tulos on 0, eli epätosi vain, jos sekä x että y on 0 eli epätosi. Jos jompikumpi tai molemmat on yksi, eli tosi, niin disjunktion tulos on myös yksi, eli tosi. Jos verrataan disjunktiota matemaattisiin operaatioihin, niin se muistuttaa yhteenlaskua, kunhan huomataan, että 1 plus yhden tulos on binäärisenä yksi yksi, eli yksi ja muistinumero yksi. Kolmantena ja viimeisenä on negaatio, eli not-operaatio. Se poikkeaa edellisistä siinä, että nyt tarkastellaan vain yhtä operandia x. Jos x on nolla, eli epätosi, sen negaatio on yksi, eli tosi. Ja päinvastoin, jos x on yksi, eli tosi, sen negaatio on nolla, eli epätosi. Siinä se. Nämä kolme loogista operaatiota riittää, ja niiden avulla voimme toteuttaa niin sanotun buulen algebran, joka on mahtavuudeltaan sama kuin normaali algebra. Eli kaikki, mitä voidaan ratkaista matemaattisesti, voidaan ratkaista käyttäen kahta arvoa ja näitä kolmea operaatiota. Itse asiassa meille riittäisi hyvin vain yksikin looginen operaatio, joka yhdistää negaation, konjunktion tai disjunktion, mutta ei mennä nyt tässä yhteydessä syvemmälle tähän aiheeseen. Bull toimi uransa lopun Irlannissa Kookin yliopistossa professorina, missä julkaisi tutkielmia monesta muustakin matemaattisesta aiheesta. Buulen algebra ei herättänyt suurta mielenkiintoa, vaan se pysyi yli 80 vuotta matemaattisena kuriositeettina. Kaikki muuttui vuonna 1937, jolloin Claude Shannon esitteli lopputyönsä a Symbolic Analysis of Relay and Switching Circuits. Shannonin opiskelut olivat kattaneet niin matematiikan kuin fysiikan, minkä ansiosta hän osasi yhdistää kaksi täysin eri asiaa toisiinsa, Boolean algebran ja releet. Kuten aiemmin on ollut puhe, rele on sähköisesti ohjattava sähkömekaaninen kytkin, sen toiminta perustuu sähkömagneettiin, jota kontrolloivalla sähköviralla voidaan joko päästää tai estää toisen sähkövirran kulku. Shannon oivalsi, että releiden avulla on mahdollista toteuttaa buulen algebra. Katsotaanpa konjunktiota. Tarkoituksena olisi siis rakentaa niin sanottu AND-portti, jossa on kaksi syötettä ja tulos. Mikäli sähkövirta ei kulje, se tarkoittaa arvaa nolla. Ja mikäli sähkövirta kulkee, se tarkoittaa arvoa yksi. Otetaan kaksi relettejä ja laitetaan ne sarjaan niin, että ensimmäistä kontrolloi syöte A ja toista syöte B. Mikäli niihin kumpaankaan ei tule sähkövirtaa, tulokseen Y ei myöskään tule sähkövirtaa. Jos syötteeseen A tulee virtaa, tilanne ei muutu, sillä tulos riippuu myös syötteestä B ainoastaan, jos sekä syötteeseen A että syötteeseen B tulee sähkövirta, tulee tulokseen Y myös sähkövirtaa. Tämä vastaa sitä, miten totuustaulu määrittelee konjunktion toimivaan. Disjunktio, eli orportti voidaan rakentaa myös kahdella releellä, jotka ovat nyt rinnan. Jos kumpaankaan syötteeseen ei tule sähkövirtaa, Tulokseen Y ei tule sähkövirtaa. Jos ainoastaan syötteeseen A tulee sähkövirta, tulee myös tulokseen Y sähkövirta. Jos ainoastaan syötteeseen B tulee sähkövirta, tulee myös tulokseen Y sähkövirta. Ja tietenkin jos kumpaankin syötteeseen tulee sähkövirta, tulee myös tulokseen Y sähkövirta. Näin rakennettu or-portti toimii siis juuri niin kuin disjunktion totuustaulu määrittelee. Otetaan vielä lopuksi negaatio, eli not-portti. Sen toteutuksessa tarvitaan vain yksi rele. Mikäli syötteeseen A tulee sähkövirta, rele katkaisee virran tulokseen Y. Mikäli syötteeseen A ei tule sähkövirtaa, rele päästää viran kulkemaan tulokseen Y. Vaikka Shannon käytti lopputyössään releitä, itse asiassa mikä tahansa koje, joka pystyy toteuttamaan loogiset portit, voi suorittaa Boolean algebran operaatioita. Niiden avulla on siis mahdollista rakentaa laite, jolla voidaan laskea mitä tahansa, mikä on ylipäätänsä mahdollista ratkaista matematiikan avulla. Aiemmin läpikäyty elektronisten tietokoneiden historiallinen kehitys on hyvä esimerkki tästä. Elektroniputket korvasivat releet, minkä jälkeen transistorit korvasivat elektroniputket. Eikä edes sähkö ole välttämätön edellytys, vaan portit voivat toimia esimerkiksi paineilman avulla. Tällaisia pneumaattisia piirejä tarvitaan silloin, kun sähköä syystä tai toisesta ei ole mahdollista käyttää, kuten ilotulitusraketitehtaan kokoonpanolinjalla. Lienemme nyt siis vakuuttuneita, että binariakkosto käy tietokoneen toteuttamisen sekä teoriassa että käytännössä. Seuraavaksi meidän pitäisi keksiä, mitä sillä määritellyt nollista ja ykkösistä muodostuvat merkkionot oikein tarkoittavat.